Tämä meidän Last Songs-albumi sisältää kahden suurin ja meille rakkaan säveltäjän viimeiset lauluteokset, eli Schubertin Schweinegesang ja Jean Sibeliuksen uusi laulu opus 90, plus sitten tämä Sibeliuksen ihan viimeisin laulu Narcisse. Niin mehän ollaan nyt tehty sun kanssa duona töitä 15 vuotta, ja tämä on ensimmäinen yhteinen äänite. Minkälainen tämä on ollut tämä äänitysprosessi sulle? Äänitysprosessi on ollut siis semmoinen, niin kuin se usein tuppaa olemaan, sellainen niin kuin syvä luotaus niihin teoksiin, mitä tehdään. Et siinä tulee vähän sellainen niin kuin tarve katsoa niitä sellaisella uudella ja aika erityisellä niin kuin uteliaisuudella uudesta, vaikka ne on hyvin tuttuja ja niin kuin niitä on tehnyt monet kerrat. On ollut tosi upea kokemus siis äänittää tässä Järvenpäätalon Sibelius-salissa sen loistavassa akustiikassa, jossa on tehty lukuisia klassikkoäänityksiä vuosikymmenten varrella täällä vanhojen mestareiden jäljessä kulkea. Arnen kanssa toivottaisiin, että nämä laulut avautuisivat kuulijalle just niin ajankohtaisena kuin ne itse asiassa monestakin syystä tällä hetkellä ovat. Kyllä, kaipuun säveleitä kaukaa, mutta tähän päivään tuotuna. In den Stillen, mein Herr, nieder, Liebchen, komm zu mir. Flüsternd schlafen.